No niin, moista kaikille, tervetuloa uuden videon pariin, ja tässä videossa me tulee jälleen kerran pelaamaan EFC 25, ja tänään meillä on aika suuri pakettien avaus luvassa, ja heittäkää tälle videolle tykkäystä, ja tilatkaa kanavaa, jos tykkäätte tämmöisistä EFC 25 pack openingista, se auttaa mua tosi paljon, se on täysin ilmasta, tilatkaa ihmeessä kanava. Mutta kuitenkin, eli tosiaan mulla on tänään 78 packs pakettia yhteensä, aika paljon, en tiedä montako, en pysynyt laskuissa, mutta uskallan väittää, että näitä on ainakin ehkä 15. Mä en ole ihan varma, saattaa olla 20. Joten aika hyvä paketti vasta tänään luvassa. Ja jos näistä nyt ei satu tulemaan mitään, niin käydään katsomaan vähän tiimiä ja ne edes pois päin. Niin, se on tosiaan kaksi asiaa. Ja toivon myös, että tää mun facecamin valotus ei ole huono, koska mä tätkään mä kokeilin, tein tämmöistä testiä, että mä en käytä mun huoneen valoa, vaan mä käytän pelkästään mun toisen näytön valoa sekä mun tämän ykkösnäytön valoa. Joten sanokaa kommenteissa, että onko tämä teidän mielestä parempi, yhtä hyvä tai vähän huonompi, jos teitä edes kiinnostaa. Mutta jos huomaatte jotain eroa, niin kommentoikaa. Mutta lähdetään tosiaan avaamaan. Eli tosiaan täällä on 782 pakettia, aika monta, aika paljon. Näitä kun mä avasin tuossa jonkun videon yhteydessä, niin olisiko se tullut tyylin yksi volkautti? Ehkä. Saattaa olla, että sieltä ei tullut yhtään. Mä otin aika ison riskin. Mulla ei tällä hetkellä ole yhtään kultapelaajaa klubissa. Gold Commoneta siis. I got nothing left. Joten mä toivon, että täältä tulee jotain hyvää takas. Katsotaan. Mutta joo, no lähdetään sitten liikkeelle. Eli tosiaan näitä on sen verran hyvä määrä, että katsotaan. Ensimmäisestä meillä ei tule edes semmoista kävelevää ihmistä, vaan kävelevää ihmistä tunneleita edes tuu. Vaan se tulee Anita Marcos sekä Maitane. Mä en tiedä millä. Mä en oo sitä oppinut ikinä, että milloin se alkaa kävelemään niin sanotusti, koska se on ihan mun mielestä randomilla. Tai siis ei nyt randomilla oikeesti, mutta mä en huomaa mitään tai tiedä sitä pointtia, miksi välillä tulee tälle. Mä en tiedä. Tää on Immobile. Joskus, miettikää sitä, että Immobile on joskus voittanut Golden Boot, niinku kultaisen kengän. Olisiko ollut 2019. Silloin enemmän kultaisia kenkiä kuin esimerkiksi vaikka Neymarilla tai okei, ne ei ehkä ihmekään kuin Neymarilla. No joo, kuitenkin. Hauska fakta vaan tuohon väliin. Yksi Golden Boot löytyy sieltä. Ihan vaan tämmönen hauska fakta tähän väliin, jos joku ei tiennyt siitä. Jälleen kerran strikereita tuolta Turkin liigasta. Mä tosiaan toivon, että tää nyt ei ole liian huono valotus. Mä tein tämmösen testin. En mä uskon, ei kauhean ketään varmaan kiinnosta oikeasti, mutta muutenkin kiinnostaa hirveän liikaa ehkä, mitä mun facecami näyttää. RB. Ei ollut, mun tuli Hakimin mieltä. Mikä muuten, mä en muuten katsonut koskaan, että minkä näköinen Hakimin kortti tänä vuonna. Tää on tosiaan Mazraoui. Mazraoui sekä Holy, kato. Kaksi Manu pelaajaa. Itse asiassa just Manu toi Ten Hagi sai potkut, koska siis hemmetti, kun niillä on mennyt huonosti. Niillä on mennyt ihan surkeasti. Että ne ei kyllä ihmekään, ihan hyväkin. Ten Hagi ei nyt osannut tehdä mitään, mutta joo. Tosiaan. Mäkään mulla tuolla Transfellissa on ollut pari pelaajaa, mutta ei niistä nyt hirveän montaa pakettia ole saanutkaan. Mulla oikeasti vähän, jos näistä nyt ei tule yhtään mitään näistä paketeista, mitä tässä nyt on tehty, niin tällä viikolla en kyllä tule näitä tekemään lisää. Ja se, mitä mä ehkä niin kuin pyydän tänään, ihan vaan tämmönen, jos EA kuuntelee mua, niin se sitten tietää, että mä toivoisin, jos haluat mä tein näitä lisää, niin mä toivoisin täältä mä toivoisin, että ainakin yksi Trailblazers tai sitten kaksi volkauttia. Onko se liikaa pyydetty? Ei mun mielestä. Kaksi volkauttia tai Trailblazers. Se Trailblazers voi olla ihan siis sulkea kortti, kunhan sä vaan annat semmoisen. Se on kivan näköistä, niin sen takia mä halusin semmoisen. Kiitos. Joten, oisko? Ei oo. Ei oo. RB:tä taas jotain ranskaa. Ei se voi olla kyllä mikään erikoinen. Tai itse asiassa voisi periaatteessa, no jos on LB, niin sehän voi olla silloin Mendy. Se on ehkä ainoa kallis, joka ei ole volkautti. Mä en hirveän montaa korttia muuta tiedä, joka olisi tässä vaiheessa enää kallis, kun niin kuin, joka ei ole volkautti. Mä en yhtään tiedä muuta kuin Mendyä. Mendy on varmasti kallis vieläkin. Mä oon aika varma siitä. Se on aina. Mendy on aina kallis. Sieltä tulee Japania LM-Max, tuli Mitoma. Joo, aika. Mä en osaa oikein nimetä isolta reitingiä. Musta tuntuu, että meillä päästäisiin yli 83. Mua vähän pelottaa. Vaan ollaan me päästy. Ei olla mun mielestä päästy yli 83. Ennakaan muista. Ei mun mielestä. Ja ei taaskaan Flecken. Taitaa olla muuten, tulee se kävelevä tyyppi 80 reitin kohdalla, tai siis tunneille tulee 80, aina kun tulee 80 reittit pelaajamaan, oletan, koska
koska toi nyt oli 79 ja pari kertaa tullut 79, niin silloin ei ole tullut ja nämä on muuten oikeasti todella huonoja. Herran jestas, miksi mä tein näitä niin monta? Mulla ei oikeastaan enää mitään muu klubissa. Tää tulee hemmetti toi. En muista nimeä. Mendi, joo. Ei nyt kiinnosta yhtään, mutta... Nyt please, anna edes yksi volkautti. Mä nyt vähensin se kahden volkautin toiveen edes yhteen volkauttiin. Tai Trailblazersin, please. Mä otan kohta sen Trailblazers toivon pois. Mä otan kohta senkin sille. Anna jotain edes. Ei. Ja Bixby ja Carl. Joo, no joo, okei, no niin. Uutta matoa koukkuu. Joo, se on selkeästi. Joo, niin mä ymmärsin sen tunnelijutun. Nyt ymmärsin. Siinä meni kuukausi, mutta pärjempi myöhään kuin ei milloinkaan, vai miten se menikään. Uutta pakettia sieltä tulee. Ei tule volkauttia, tulee joku turkimus. Google Pixel, joo. Joo, Nashwing. Tää taitaa olla niinku iso reitter pelaa, mikä meillä on tällä hetkellä saatu. 83 reitter. Meille ei mene kauhean hyvin. Joo, ei ihan mene. Siis miksi ton pitää näyttää, että niinku toi ei lataudu niinku puolen sekuntia? Miksi ton pitää näyttää sille, että ahaa? Mut sit se, kato, on niin iso reitti, jee. 84 ja 83 reitter. Paras paketti tähän mennessä. Kamo on enää 4 pakettia jäljellä. Näitä oli 15 ennen. Tai aluksi. Anna edes yksi volkautti, please. Mä haluan edes nähdä sen kolmion siellä taustalla, tai sen hemmetin valoshown. Please. Okei, no selkeästi tää vaatii jotain hienoa pakettien avausta. Mulla on tässä tämmönen tyhjä Jaffa NNS. Joten avataan tää Jaffa NNXllä, josta nyt noin avautuisi. Mutta onko Jaffa NNXssä? Ei ole mitään hyvää tuuria. Joo, ei. Ihan surkeeta korttia, Inari. Joo. Selvä homma. Okei, avataan vaikka nenäpaketilla. Ei ole pakettien avasta ilman nenäpakettia, tämän pakko. Yksi avata ainakin nenäpaketilla. Mutta sieltä ei myöskään tule mitään, vaan sieltä tulee Argentiin RB-tyyli joku hemmetin molina. Ei ole sekä, vaan Foyt. Joo. Meidän paras pelaaja tänään oli 84 rated. En edes muista kuka. En muista oikeasti. Aivot räjähti. Nyt ainakin tämän perusteella, sen aikaisemmin pakettien perusteella, niin älkää please tehkö näitä 7x2 paketteja. Menetette vaan kultapelaajia ja sieltä ei tule yhtään mitään takas. Mun paras pelaaja oli 84, me tehtiin aika monen liuta. Että uskalla väittää, että se on kuitenkin jonkin verran. Kuitenkin luulisi saavan jotain hyvää. Mutta tosiaan tää video nyt, toi oli myös puolipääruoka, mutta mun toinen pääruoka on ihan vaan tää tiimi. Nimittäin mä haluaisin vaan niinku kertoa tästä mun tiimistä. Ihan vaan jos joku ei tosiaan tiedä, miltä mun tiimi näyttää. Mä en tiedä, kuinka moni kattoo ihan jokaisen videon, jossa ei ole nähnyt, niin mä oon tosiaan tiimiä saanut parannettua. Ja tää on PC:llä noin 2, mä nyt sanon, että tää on 2,8 miljoonaa, mutta samaan aikaan, koska siihen mä niinku, koska Blankin toi myydyn hinta on tai mikä pitäisi pystyä myydä on 1,4 miljoonaa. Sitä ei saa PC:llä halvemmalla, eikä oikeastaan nytkään saa millekään, niin tää on periaatteessa 1,4 miljoonaa. Joten mä periaatteessa voisin sanoa, että tää on 2,8 miljoonan tiimi, mutta joku saattaa suuttua siitä, että se ei niinku oikeasti oo. Joten mä sanon ainakin yli 2,2 miljoonan tiimi tää nyt ainakin on. Tänään ei tosiaan tuu gameplaytä valitettavasti, ja se on... Mä nyt aina heitän teille syyn oikeesti, koska siis mä eilen tein sen gameplay-videon, ja normaalisti siinä menee renderöidä noin 40 minuuttia about, mut siinä meni silloin tunti 40 minuuttia. Mä en edes tiedä miksi, koska se videon pituus ei ollut yhtään pidempi, mut jostain syystä se kesti tunnin pidempään, siis se, kun se menee YouTubeen. Mä en tiedä yhtään miksi, et se on ison syy, koska nyt mulla ei oo aikaa, vaikka mä kuvankin tää illalla. Mä oon nyt pahoillani siitä, että mä yritän saada ehkä aikaisemmin sitä huomisen videon, niin sit mä ehkä saan tehtyä. Mutta tänään mä en ehdi valitettavasti. Mutta me voidaan puhua ihan tästä tiimistä sille ihan mielenkiintoista. Mitä niinku upgradea tähän tiimiin voitais hankkiin? Mä tosiaan tuolla Smolarekillä en ole vielä pelannut yhtään peliä. Paitsi tuon yhden, mikä pelattiin eilen. Varmaan huomenna sitten. Mun pitää aina huomenna keskiviikko. Mä unohdin kokonaan, että muahan pitää pelata raivaa se niin maan perhan asti. No, mä varmaan tämän pelin jälkeen, videon ehkä jälkeen pelaa yhden tai kahden. Mut mun pitää, ei hemmetti, mun pitää voittaa joku 13 peliä.
Ai saakeli. Ja mä en tuu voittamaan hirveän nopeasti. No, tänään ja huomenna alkaa semmonen grindaus, että ei ole ennen nähty, mutta ja varsinkin huomenna lähtee semmonen grindaus, että huhu. Mutta, tiimi tosiaan näyttää tältä. Upgradeja, mä vaihtelin tätä Kvaratskhelia ja Trossardia, mä nyt kokeen tätä Kvaraa tuolla. Guardiola taas on myöskin semmoinen kortti, mitä pitäisi vaihtaa, myöskin Lucas Vázquez. Ehkä eniten totta kai tää Lucasi, koska mä en oikein tiedä, kuka tänne pitäisi hankkia. Mulla ei hirveästi ole kolikoita, mulla on tätä 30 tonnia kolikoita, joten ei mulla hirveästi budjettiakaan oo. Vähän, tää on niin tämmönen Backlog FC, se olisi parempi nimi tälle mun klubille, koska nämä kaikki on first ownereita, mikä näistä ei ole ostettu. Joko päkätty tai sitten ihan ilmaisena saatu, kuten tai niin kuin SPC, Thuram, Adam Traore tai Matuidi. Kaikki nämä on ollut jollakin tavalla ilmaisia. Mutta kaikki on kuitenkin first ownereita, joten mä vaan venaan, että mä saan paremman. Mutta totta kai, jos joku keksii 30 tonnilla paremman kuin Lucas Vázquez, niin kommentoikaa. Mutta ainakin yksi pelaaja, minkä mä keksisin itse, olisi toi Jules Koundé, joka kommentoi, että tämän hinta itse asiassa tippui aika paljon. Tällä hetkellä hinta on 70 tonnia, joten 68 tonnia itse asiassa, joten se on hintaan dropannut. Mulla olisi ehkä tuohon jopa niin kuin varaa, koska jos mä esimerkiksi myyn tämän Trossardin, ja sitten mun tällä klubissa löytyy muutama chipalle tämmöisiä tradable team of the week, ainakin noin kaksi on tradable mun mielestä, ja ainakin mun muistaakseni. Et jos tommosia niinku möis, niin sit siitä saisi niitä kolikoita varmaan tarpeeksi. Et Koundé olisi yksi vaihtoehto tonne RPX. Ja Guardiola sen takia pois. Ei se ole muuten huono pelaaja, mutta chemistry ehkä vähän nihkeä. En mä tiedä, onko toi chemistry niin paljon väliä kuitenkaan loppujen lopuksi. Mut periaatteessa, tarvitaanko muuten La Ligaa vai voidaanko me ottaa Valioliiga tohon? Kokeillaan testissä. Mä nyt katson, että mikä chemistry mulla on 27, jos saataisiko 28 tällä. Vai 29, no niin. Eli se nostaa Guardiolin kemistriä yhdellä, ja se nostaa jonkun muunkin kemistriä jollakin. En näe kenen, mutta onko se Adam Trauden tyyli? Taisi olla ehkä. Mut kuitenkin. No tää on itse asiassa ihan hyvä, koska tää Kvara, mä tykkään tästä Kvarasta korttina, tää on ihan jees. Tää ei maksa hirveästi mitään, tää on 100 tonnia, tai alle 8 tonnia. Ja tykkään kyllä tästä kortista, tää on jotenkin tosi hyvä. Statsit ei ole mitkään mun parhaat, mutta tykkään tästä kortista. Mutta tämän tosiaan näköinen tiimi, tämän hinta on noin 2,4 miljoonaa chipale. Mutta upgradeja sen viimeisimmän tiimikatsausvideon, no siitä on kyllä hetken aikaa, kun mä semmoisen tehnyt. Aattelin pitkästä aikaa taas tehdä, niin tämmösiä. Kommentoikaa alas, että haluatko nähdä joka viikko tyyliin yhden tiimi. Mä veikkaan, että tällä viikolla ehkä kaksi, koska Food Champions-video myös. Mutta kommentoikaa, kuinka monta. Niin kuin ehkä kerran viikossa voisin tehdä tiimin katseluvideon, että se olisi ehkä ihan hyvä. Mutta kuitenkin, tuon näköinen tiimi on tosiaan tällä hetkellä, ja mä voisin varmaan ehkä lopettaa tämän videon tähän. Mulla ei hirveästi tässä mitään muuta ole. Joten joo, tosiaan aina tuohon tiimiin saa heitellä noita upgrade-ehdotuksia, niitä saa heitellä, ja mä menen tässä varmaan, mä heitän tässä vielä ehkä pari peliä pelottaa Rivalsia, mutta mä en tosiaan sitä videota tee. Videon laita sitä, koska tosiaan se lisää sitä renderöinti aikaa. Mut kuitenkin mä tuun kyllä tekemään gameplayt, älkää hätäilkä, mutta tänään mä en vaan ehdi. Mutta toivottavasti se ei ihan liikaa teitä haittaa. Ja mä tosiaan voisin tämän videon sitten lopettaa tähän. Hei, kiitoksia kaikille, jotka katsoivat tämän videon tänne loppuun asti. Jos katsoit tämän videon tänne loppuun asti, niin kommentoikaa alas vaan pelkästään Trailblazers, jos katsoit tämän ihan viimeisen sekuntiin asti. Saatiin sitä respektit multa. Mut hei, mä lopettelen tämän videon tähän, et nähdään huomenna. Morjentes!